Niin sanotaan esimerkiksi, että NetVisoron kirjanpitojärjestelmänä. Sitten BIBookin saa käyttöön ihan napin painalluksella NetVisor Storesta. Sieltä laitat päälle ja saman päivän aikana saat sitten sun kirjanpitojärjestelmän BIBookiin ja myös meidän kautta sitten 30 minuutin konsultointiin. Ja sitten kun se on käytössä ja pyörii, niin sitten me voidaan lähteä katsomaan myös lisää integraatioita tai muita eri ratkaisuja, mitä halutaan. Mutta jos halutaan ihan kirjanpitojärjestelmää ja talousraportointia, niin NetVisor Storesta tai muusta kirjanpitojärjestelmästä tai kaikista muista saadaan myös yhteys.